Täällä Vaasan kesä 69, urheiluhalli ja selostus Suomen amatööripop-yhtyeiden loppukilpailusta alkaa. Meillä on täällä tänä iltana 6 yhtyettä ja niistä kipua ensimmäisenä Kalman kalpeena jännityksestä yhtye nimeltä Incense ja se tulee Helsingistä. Incense-yhtyön kokoonpano on seuraava. Kristar Häkkinen kitara, Jaakko Itävaara basso, Henri Aaltonen laulu, Markku Aittooja rummut, Pertti Lindblom urut. Ja heidän ensimmäinen kappaleensa on I Get So Excited! Kiitos.